presa più di mattina. Volo mi stato solo di forse. Linea auto, cambia la guerra, aio. Mi si sperare con rampile. Pyörä nousee maksimme rampille ja auto kahdelle pyörälle. Löytyykö oikea linja? Sieltä taisi löytyä heti kättelyssä oikea balanssi. Tyylikkäästi Vesa kurvailee tällä 10 000 kiloa painavalla linja-autolla täällä. Kentällä auringon laskiessa kauniin syysloman kautessa. Ja pitkälle menee hitaasti, mutta varmasti. Tällaista ette ole varmasti koskaan aikaisemmin voineet kuvitellakaan näkevänne, mutta totta se on. Ainoa mies Euroopassa, joka tekee tällaista ohjelmaa, hän on täällä tänään. Tällaista ei ole nähty edes James Bond-filmeissä. Hän on taitoajon maailman mestari. Reisi Vesa. Vesa Kiimäki. Reisi Vesa.